No niin, nyt on hankittu vähän kalastustarvikkeita. Siinä on kikiruuveja. Sitten on noita tuommoisia jatkopaloja, nuhilla otetaan sitten niinku koukut. Tämmösiä. Siinä on 3 haarakoukkuja. Siinä sitten ostin kunnon siimo. Kunnon siimo. Laittaa tonne emänen ja omma virvelliin. Ja sitten on tämmösiä. Näillä aika paljon kalastavat nykyään tämmösillä. Miskäs näitä kutuuttaa nyt? Virallisesti. Nämä on haavelle niinku tarkoitettu. Siinä on just tuohon jokkiin kävä vihreässä värihän se nyt oikeastaan ottanut. Mä nyt kaiken kaikkiaan 5 haakkeja tuosta saanut, mutta se edellisen videon jälkeenkin on sanonut, että ne on aika pieniä vielä ollut. Mä tiedän jo tuossa semmosia paikkoja, missä tullut. Niin. Muita on vihreitä ja sitten on näitä tämmösiä niinku kalan näköisiä. Vähän niinku tuonne hoppeen mahasta näyttelee vähän tuonne oranssi. Ja tuota, nämä sitten koukutetaan 3 haarilla, eli ensin kikiruuvi on tämä nimeltä, niin tämä lyhyen tuolta piästä tuonne. Siitä lähtee sitten alaspäin koukku, siitä koukusta laitetaan nämä ja näihin laitetaan sen nämä 3 haarakoukut. Tuonne niin kuin mahan alle. Tuolta tullut niin kuin tuohon johon, niin tuonne koukku ja tuonne tuon. Siinäpä mulla on nyt rikattu näitä. No mikä se nyt se sanonta vittu oli ihan vitun sama. Mutta kuitenkin niin laitettu näitä, koukutettu nämä. Tuossa on nyt tuommoinen yksi laitettu tuolla, että tuossa on niinku sivulla vähän noin, noin 3 haaraa. Niitä pystyy miten tahansa laittelemaan. Vaikka tuohon niin keskelle, että mihin, missä aina vähän uintiliike ja tuommoinenkin muuttuu, kun sitä laittelee eri lailla. Tuossa yhdessä joku yksi. Ja tuossa on sitten kansa eri lailla. Tuossa on sitten 2 tuolla peräkkä. Noin. Tuosta lähtee sitten tuosta jikiruuvista tuommoinen tappi ja tuosta tapista lähtee sitten laitetaan noilla vajerilla sitten noin 3 haarata. Mikä vittu se tuonkka osa nimi nyt tässä on. Mutta semmosilla sitten koetellaan kahta tuossa illalla kävis vähän testailemassa näitä. Vermeitä. No niin, nyt sitä lähdetään sitten kallaan ja virveli on mukana, pakki on mukana, vettä on mukana, haavi on mukana, kaikki on mukana. Tässä kun liuvuttana vittu. Tässä kun liuvuttan pikkuhiljaa tuonne järvelle päin, niin miettikö tuolla tuommoisia, no vittu näkkyä, tuommoisia tikkuja kasvakkeva. Miettikö tuonne, kun tuonne pitkin peltoon tuommoisia tikkuja pystytelty. Niin, tuostahan on läheisäkin, niin ne tekee mehteä, ajatelkki. Taimia tullaan noihin katoon, niin merkitty tikuilla, niin helvetin isot alat pelto, niin vittu mehtee tekevät tilalle, niin kyllä sinä täytyy sanoa, niin kukahan vitun persereikä sillä on tuossa ollut piettämässä. Joka paikkaan pitää tunkea niihinkin vitun kyrpien. Joka paikkaan pitää mehtee pelto. Tänne vittu hyviä hienoja peltoja, maisemia tämmösiä ja näin, niin nuokki pitää vittu, niin niihinkin pitää vaan puita tunkea.
herrojen päätöksiä. Elikkä persereikien päätöksiä. Nyt on tilanne meillä. Siellä on hauki. Otetaanpa rauhallisesti. Meillä on kamera nyt tuolla. Ottakaa. Vittu karkas, saatana. Saatana. Oi perkele. Joo, tutu vasta, iskun tekemään vielä kovemmin. Mulla on nyt, minä on tässä tämmössä ruohiko. Tässä on tosi niinku ruohikkoista. Mulla on tuossa tommonen tuo pinkki vinnospuu. Tässä monta kertaa on perässä tullut vittu koettanut. On tässä on haakia. En tehnyt tarpeeksi, kun tuossa on vittu, kun tuossa on tuo yksi koukku, niin ei tarttunut kunnolla. Jatketaanpa harjoituksia. Kumissa on kiinni. Piikkunen. Vitun tuppi, saatana. Ensimmäistä kertaa nyt koitin tuota kumia, niin vittu heti iski.